90 kiloa. Ennen kuin kutsun ottelijat paikalle, kerrottakoon herrojen tausta sen verran, että molemmat herrat ovat olleet mukana tekemässä parasta aikaa elokuvateatterissa pyörivää mies-elokuvaa Romanovin kivet. He ovat olleet opettamassa elokuvan sankareille Sandri Kinnusille ja Samuli Edelmanille kamppailujen taitoja ja tehneet itsekin siellä stunt-kohtauksia. Esittelen ensin, vasemmalle puolelle saapuu aamun punnituksessa painunut 94 kiloa, ikää 29 vuotta ja saavutuksia löytyy muun muassa karate SM-hopea vuodelta 90, jujutsu SM-hopea 92, kickboxing SM-kulta 92. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Mauri Rosendahl! Ja häntä vastaan asettuu aamun punnituksessa painanut kaveri, 92 kiloa, ikä 26 vuotta. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Harri Hangasvaara! Hangasvaara! Pahoittelen, täällä on tapahtunut tuomarin paperissa väärin käsitys, eli herrat ovat väärissä kulmissa. Voiko pyytää herroja vaihtamaan kulmia? Kiitoksia. Ensimmäinen erä. Tässä ovat sitten illan raskaan kehet vastakkaissa, eli tämä heavyweight-champion ottelu. Ja yleisö mukaan! Ja näin päättyi ensimmäinen erä. Ja ottelijat 10 sekuntia.
ottelijat satamille. Ja toinen erä. Ja näin päättyi toinen erä. Ottelijat 10 sekuntia, kolmas ja viimeinen erä. Ottelijat 100 mille. Kolmas ja viimeinen erä ja yleisö mukaan.